No niin, katsotaan raikasvesisäiliön tyhjennys. Eli raikasvesisäiliön hana löytyy täältä sängyn alta, tämmöisen läpän alta. Ja hana on tässä. Ja tää on aina auki asennossa silloin, kun tää auto tulee, eli vesi ei pysy täällä säiliössä. Eli se tulee aina laittaa kiinni ennen kuin hanoja, tai ennen kuin vettä täytetään tänne säiliöön. Ja kun tätä hanaa käännetään 90 astetta, näin, niin säiliö tyhjenee, jos siellä olisi vettä, niin sinne tulee 20 litran täyttö. Eli 20 litraa pysyy silloin vettä täällä säiliössä. Ja sitten kun avataan enemmän, sieltä kuuluu semmoinen ääni hetken päästä noin, kloksahtaa, niin silloin saadaan tuo säiliö kokonaan tyhjäksi. Ja tämä on tärkeää varsinkin nyt talvisin pakkaskeleillä, että nämä säiliöt on auki, jotta ei pääse tapahtumaan mitään pakkasvaurioita. Ja tämä 20 litran täyttö on se täyttö, milloin autolla voidaan niin kuin ajaa. Toki tässä täytyy miettiä niin kuin se, että minkälaisessa massassa tämä auto on. Eli jos on vajaa kuorma, niin silloin voidaan mahdollisesti täyttää tuo säiliö kokonaankin, mutta jos ollaan paljon kuormaa, niin silloin tuo 20 litraa on se, mikä on niin kuin sallittu täyttö. Eli laitetaan hana kiinni, niin vesi pysyy siellä.